Kolmas pinkki. Seitsemäs pinkki. Näivistelet sinä, näivistelen. No pitää välillä lesoilla. Meneekö pillu? Ei kun pinkki. Tuolla on ainakin joku tuolla kaukana. Tuolla. Näetkö? Se on jo neljäs pinkki. Jo kahdeksas pinkki. Oiko se kahdeksas? Oo. Täällähän mitä näkee? Ei me näin vaan. Kaksi sanois pitää. Oiko puhetta? Eilen me ei nähnyt yhtään. Mie pelle tuo voittaa nyt nää pinkeis. Näette pinkit kohtaa. Tuo on hukkuuni. Eikä oo. Mikä tuolla sit on? Siellä on Savoinin jopa tuolla. Niin, mitä tuo herra syö aamuksi. Juu, minä täytän. Tää tuo kyllä. Mitä syö? Ei, kun minun pitää tätä tiskikone tänä päivänä. Miekin täytää. Mutta en minä osaa täyttää sitä. Iida jo... En minä tiedä mikä. Siinä on Savonlinja. Ai niin.
Tässäkö? Tuota varsin pystyssä silloin. Ai joku käveli punaisia tai joku nainen, selvä. Tuo toi pinkki, kaksi pinkkiä tuolla. Oota, viies ja kuudes pinkki. Kuusi pinkki. Tuo kaksi. Huomaan. Nyt se lähti ilta, kun herra kyseli. Nyt on kopi. Tuossa on liput sen takia, että lentokone huomaa. Ei se on näin. No. Onko pinkkejä? On. Onko kuusi pinkkiä minun? On. Ota mulla jo pinkkiä. Nyt se siihen. En tiedä, se toinen. Eikö se ohi? Kato, se menee ohi huomaa. Ei linjalla huomaa. Aika hienoa, jos tulisi nuo pinkit taustalle. Varmaan sekin lähtee tosta, kun asia... No niin, lähet siihen. Siellä on. On se vuorella. Tuleeko Rantanen tuolta? Tulee. Mikä? Ei Rantanen. Tulit siihen. Siihen. Tuli taipaleen. Se lukee Pekka Saukkonen. Aha. Tuosta tuli sitten tuo apteekkipassi. Oo. Pekka näin. Kyllä se tiiä, että se veli. Ooo. Pitkästä aikaa. Voi nähdä viikkoa olla hyvä viikko. Pekka. Niin ja se sanoo kahvilakin Lindi näin. Niin. Tiiitsi ketä tarkoittaa. Tiedän. Ai Lauritsalan kirkko on tossa. Eikä Lappeen mukaan. Sori. Tuossa kelluttaa kuin Lappeen. Ei ole. Mikä tuo sit on tossa? Mikä tuo sit on? Tuo. Pekan talo. Ai nyt. Näkyy se jyykkäkuva siinä. Ei näy jyykkää. Ei minun tarvi nähdä, koska minä tänään kuvaan itteeni. Mikä tämä talo on? Sen, että kaikki on ihan vintsin vuoksi.
mitä tuo työ alkuun. No jotakin. Semmosta ruokaa kun en mietiä. Mielä tätä Jyri ja Pekka keskus tai päivälenki. Onko se eri? Niin se on eri. En mennyt hirveen pitkään. Se on maskihaku ja ruuva. Haku sitten tiedossa näin. Pekka näin. Jyri näin. No hyvä. Ei tarvi aina nähäkään. Se voi tulkita, että haluan nähdä mun naama. Mie näen sinun jo keskiviikkona tarpeeksi. Entäs torstaina? Ehkä. Voin ne kuulua. Onko tuo Lappeenranta? On. Hyi. Huomaa. Se on pahan näköinen taulu. Kohta minä lopetan. Lopetan sit kun mä en ole luvan. Kun käsi väsyy. Ku mikä väsyy. Op. Onkin se selfie. No selfiekeppi siinä kun se on vielä vaikeampi. Elokuva on tuonne. Yli kompasista. Ei se on näin. Onko jo mitään? Oo. Tuossa on mikään lavakko. Mikä? Ai Iskanders. Eikö tuossa? Mikä se yksi baari? Iskanders myydään. Se Kato tuo meidän kaksi vuorella. Se myydään nyt se. Se missä on se? Niin, Kesämäen leipomo. Joo. Okei. Että näin. Minä otan tämän nyt haltuun, ettei täällä siun mukkaa. No niin. Mitä? Kaikasko tänään mopoa yhdessä vaiheessa? Näkis mun naaman kuva ruudussa. No. Se on. No soitellaan illalla ja me kysyn, onko näitkö sen se yhden antapaan? Juu. Että tällä tavalla. Että milloin me voin soittaa? No jaa. Eikä tässä illalla soitella se. Onko 7 aikaa hyvää? No katsotaan. Aika. Mutta se on. Palataan asiaan. Juu, palataan juu. Tehdäänpä näin. Näinhän se on. Vieksi menee. No.